Loskaa tulvillaan, on paskaa talvisää. Mä meen kouluun, on pimeää. Mä tuun koulusta, on pimeää. Voitko mä rakastaa tätä Suomea? Niin, tässä mä sitten mietin, että mikä olisi taas järkevä tekosyy silleen, että minkä takia mä en oo julkaissut yhtään mitään taas 2 viikkoon. Toki mä voisin vetää taas sen klassisen koeviikko, kiire, opiskelukortti, mutta... Mut joo, ei siitä sen enempää. Voin sen sanoa, että tässä tulee nyt joulun alla tuulen suunta kyllä muuttumaan aikaa käseen. Ihan näin ensteks. Mä ajattelin niinkö tässä kelloon tällä hetkellä, kun mä tätä kuvaan, niin on 16.53. Ja ajattelin tossa 8 maissa suurin piirtein vähän striimailla tehdä Lolissa Eune-regionille Smurfi-käyttäjän ja mennä taas kokemaan, mitä se on siellä polakkien ihmemaassa. Äkkiä tästä Puola, Suomi-Puola-sanakirjani. Sillä pärjää aika pitkälle. Mä julkaisen taas semmosen lyhyehkön videon, kun striimi alkaa, ja poistan sen videon, kun striimi loppuu, että tiedätte, että jos näette sen videon, niin striimi on vielä päällä, että saa tulla kattomaan. Mutta sitten niin toinen vähän isompi asia, joka sijoittuu nyt tälle joulukuulle, joulun odotukseen, semmonen niinkin alkuperäinen asia kuin joulukalenteri. Elikkä siis ihan pähkinänkuoressa joka päivä joulukuun 1. päivästä joulukuun 24. päivään julkaisen jonkun satunnaisen videon, jouluaiheisen videon totta kai. Siis se voi olla ihan mitä tahansa, se voi olla jotain peliä, se voi olla tai joku pikku sketsi, se voi olla joku kappale, se voi olla... Mä oon jopa miettinyt jotain animaatioita, että... Ja sitten mitä tulemaan pitää, mut siitä mä teen luultavasti sitten semmosen ilmoitusvideo tässä lähipäivinä, että sitä odotellessa. Ja vielä semmonen, että mulla on tässä niinkö vielä rendaamista vaille valmis CSGO-video, mitä ollaan Supermyllyn kanssa taas menty perseilemään niin vaihteeksi. Ja Ratchet Size Mattersin mä luultavasti aloitan ensi vuoden puolella, mä sanoisin. Ellen sitten joulun jälkeen, ei. Siinä on niin paljon taas tekemistä, kun meillä on Urbanlan tiimi, jolla me mennään osallistumaan sinne Lollikompoon. Saanko nähdä, minkälaisia mahdollisuuksia meidän Silver-tiimillä on jotain niitä Challenger, Diamond, Platina-tiimejä vastaan, mutta se on sitten sen ajan murhe. Että kiirettä pitää ja tuli on perseellä koko ajan, mutta silti mä yritän tehdä kaikkeni, että mä saan jotain sinne YouTubeen. Mutta ei, siinä tarvitaan tämmönen pikkuinen ilmoitusvideo, niin kuin yleensä, kun mä en oo tehnyt yhtään mitään vähän aikaan. Se tulee jo tavaksi. Pitäis patentoida tää. Mut joo, me näemme sitten siellä striimissä, tulet mukaan tai et. Että näkemisiin.